No niin, moro vaan kaikille. Me ollaan täällä Vehkalammella Jyväskylässä. Kentällä potkimassa vähän palloa ja siinä nippaa vähän se. Tekee ihme juttuja vettä. Ahaa! Sehän tuli nätisti siihen. Meillä on tämmönen oikein löysä kumikärsä pallo, jolla lähtee näin hyvin. Aha, se oli yläkulma. Sitten otetaan tätä nippaa vähän kovempaa selektilaatua tosta. Joo, no emme siitä se vähän fails. Joo. Tuolla on vähän mun pallo ja noin 2 vihreä ja toi Adidaksen. Ja kato. Pistäkö? Sillä se meni siitä mun ohi, vaikka yritin torjua. Mä voin teille kanssa näyttää yhden vedon tässä nopeasti ja nippaakin voisi jotain teille kameraan puhua. Ei tarvitse puhua. Nippaa siellä maalissa ja sori nyt jos ei näy oikein mitään, koska nyt lähtee. Paha mene paska, kattoo kun meni päin. Sillänsä. Älä. Ei mennyt pujuista. Okei, se oli aika hieno alakulma. Ja tämmöstä pientä kuvailua vetoa jo tässä. Pitäis nippaa vielä yksi kunnon veto tosta tällä selektillä, niin katsotaan. Sitten ruvetaan lopettelemaan tää video. Sieltä se tulee. Nyt se lähtee. Mistä? Alakulma. No niin. Eli eiköhän se oo tältä erää. Moro. Moi moi. Moro.